Viljami Nieminen, tervetuloa Sporttia Vaasaan. Kiitos, kiitos. Ensimmäiset treenit täällä takana, mikä fiilis? No hyvä fiilis jäi, että luulin, että vähän voisi pomppia enemmän kiekkoa, mutta ihan hyvin se meni. Hyvin se meni tossa noin. Kiva päästä tänne nyt. Onko joukkueessa sulle entuudestaan tuttuja? Joo, kyllä tuossa pari jätkää on tuttu, varsinkin toi Nallio ja sitten Vanhatalo on tuttuja jätkiä ainakin. Ja kyllä siinä on pari sellaisia, ketä on nähnyt aikaisemminkin. Miltä tuntuu pukea Sportin paita tänään päälle ja lähteä pelaamaan sulle tuttuun halliin? No kyllähän se on kiva pukea Sportin paita päälle. Ja varsinkin nyt kun pääsee heti ekaan peliin tuonne Nokia-areenalle, se on tuttu paikka ja siellä on ihan varmasti kavereita katsomassa, niin hyvä fiilis. Miten Tampereelta tuodaan voitto Vaasaan? No, pitää luistella enemmän kuin Ilves, tehdä kiekon kanssa ratkaisut paljon fiksummin ja sitten pistää paikoista sisään, niin mä veikkaan, että me tullaan tänään 3 pisteen kanssa, kun noi tehdään kunnolla. Hyvä, kiitos.